Hei, mä oon Antti ja mä oon valokuvaaja. Että en semmoinen valokuvaaja, joka jotenkin tekisi niinku kauhean rahakasta keikkaa tai niinku järkevää portfoliota tai muuten niinku tienaisi sillä suunnattomia rahoja, vaan siis mä kuvaan pääasiassa esityksiä. Siis tätä performance-taiteen kenttää mä oon kuvannut sieltä 2000-luvun taitteesta asti. Ne alkuun näin niin kuin vähän epäsäännöllisemmin sitten jostain 2002, kun on näin niin kuin integroitunut tähän labaa jatkumoon, niin sitten niin kuin paljon sitten säännöllisemmin ja järjestelmällisemmin. Ja, mutta valokuva on kyllä siis muutakin, että mediataiteen kentällä dokumentoin tuota Pixel Lake-festivaalia ja siihen liittyviä prosesseja ja sitten teatteria, joka on kuvannut tuon Christian Smedsin tuotantojen kautta ja sitten siinä sivussa vähän tanssia ja pikkusen oopperaakin ja sitten älyttömästi jotain, mikä puikkelehtii siellä jotenkin taidemuotojen välissä jossain rakosissa ja onkaloissa. Mun oma tausta on, minkälaista koulutusta mulla ei ole valokuvaukseen, muuta kuin siis tämä, että mä oon sitä tehnyt. Mä oon kuvataiteilija ja sitten mun jotenkin ambitiot on lähtenyt siitä, sekä jotenkin tämmöisestä omasta tämmöisestä palava tämmöisestä niin kuin taiteellisesta kuvatkin näkyy nyt väärinpäin, kun on tehty Linuxilla. No mutta älkää välittäkö siitä. Kuvat on miten päin on ja se on tällaista. Mutta siis mulla on ollut tämmönen niin kuin esteettis-käsitteellinen niin kuin kiinnostus kaikenlaisiin maailman ilmiöihin ja sitten mä oon sattunut pyörimään niin kuin performance näissä ja muissa tämmöisissä marginaalitaiteen tapahtumissa, missä kaikenlaisia ilmiöitä sitten on esiintynyt erilaisissa muodoissa ja sitten sen kautta että sitä on tehnyt, niin on sitten tullut myös tietty dokumentaarinen niin kuin halu jotenkin tallentaa sitä, mikä tapahtuu. Sekä myös, niin kuin, myös tämä jonkunlainen sosiaalinen vastuu. Tai että kun mä tyyppi, mulla ei ole kauhean paljon semmoisia käytännöllisiä taitoja. Aapo, jonka kotia mä oon joskus raksannut, voi tätä sitten vapaassa keskustelussa kommentoida. Mutta siis mä en ole niin kuin käytännöllinen ihminen, joka osaisi tehdä kauheasti mitään. Ja sitten se, että kun jotain niin kuin tehdään jotenkin sydämellä, niin sitten sitä ei voi jotenkin ottaa vastaan niin kuin osallistumatta siihen prosessiin jollain tavalla. Ja sitten tämä nyt on ollut semmoinen asia, mitä mä oon osannut. Ja sitten jos mä olisin esimerkiksi ollut hirveän hyvä siivoamaan, niin sitten tai jos mulla olisi ollut tosi niin kuin, hieno luuta, niin sitten mä olisin varmaan ollut luuttuamassa sitä verta ja hiekkaa sieltä lattialta. Tai sitten, jos mä olisin autoileva ihminen, niin sitten mä olisin varmaan toimittanut tätä logistista puolta. Niin, saanko mä sanoa tämän? Sano toki. Niin, me tullaan nyt tähän problematiikkaan, että niin kuin mistä syntyy motivaatio järjestää, dokumentoida, arkistoida. Tämä järjestäminen, mä voin puhua siitä hetken kuluttua, mutta se on niin kuin tämä kolmiyhteys, mikä niin kuin tässä pitäisi tulla esille. Okei, jatka vaan. Niin, mutta siis joo, eli tämä, se, että mä oon toiminut valokuvaajana, niin se on johtanut mut tilanteeseen, jossa mulla on arkisto, mikä on siis, totta puhuen se on
hieman pelottava ja ahdistava ja niin kuin jotenkin hankala tilanne, kun huomaa, että on arkisto, että tuossa, tai taiteen keskusarkistolla oli, mitä teillä oli, 12 teratavua vai mitä teillä nyt oli niitä videoita? Meilläkin on niin kuin aika paljon. Ai, siis mulla on ainoastaan 8 teratavua valokuvia, ja siitäkään ei ole niin kuin performancea, niin kuin ehkä, se on vähän vaikea sanoa, kun arkisto on, niin ei ole aivan täydellisesti niin kuin arkistoitu, mutta siis, että mulla on noin 400 000 valokuvaa digitaalisessa muodossa. Sen lisäksi on joitain kymmeniä tuhansia kuvia filmillä. Ja näistä esimerkiksi Labaa-jatkumosta on vajaa 40 000 valokuvaa. Ja ne on niinku tämmönen, ne on siis tämmönen asia, mitä mulla on siellä. Siellä ne seisoo siellä mun hyllyssä ja mä käytän siihen. Huomattavampaa, tai te voitte kuvitella tämän, jos kuvittelette 40 000 jotain asiaa ja kuvittelette käyvänne niitä läpi, niin mä en tiedä, millä sitä voisi havainnollistaa, koska hirveän harvoin on 40 000 mitään kappaletta niin kuin jotenkin käytettävissä. Mutta niin, tämä. Joo, siis tai tavallaan se on sitten lopulta minä, joka niitä käyn läpi, koska se yhteistyö, mikä meillä on, on se, että hän kuvaa ja kopioi mulle. Mä rupean niitä sitten laittelemaan, mutta mä en tiedä, onko nyt vielä se vaihe tässä, että mä rupean selostamaan sitä prosessia. No, ehkä ei mennä siihen vielä tarkemmin, mutta että voisin niin kuin, tästä omasta näkökulmastani, kun on katsellut jotenkin sitä arkiston kasautumista sinne niin kuin omaan nurkkaansa, niin sitten on miettinyt tätä, miten asiat säilyy. Että siis periaatteessa tarvitaan kaksi asiaa, että digitaalinen media säilyisi. Pitää olla jonkunlainen mediaintegriteetti. Eli täytyy olla jonkunlainen media, mille tiedot tallennetaan. Ja tämä on siinä mielessä hassu tilanne, että kun tämä niin kuin tallentaminen on räjähdysmäisesti kasvanut, mutta siis tämä kuluttajalle ei ole tarjolla mitään pitkäaikaistallentamisvälineitä. Että mitään asiaa ei voi niin kuin näin niin kuin, voi sitä yrittää, jos on niin kuin, jos on loputtomasti aikaa, rahaa ja taitoa siihen, niin voi yrittää niin kuin säilyttää asioita itsenäisesti, mutta sitten siinäkin tulee vastaan just, että kun oli puhe tämä niin kuin ikääntyminen, että niin kuin oman arkistonsa hoitaminen, niin kyllä se varmaan, niin kuin, jos aloittaa arkisto, mäkin olen nyt niin kuin reilu 30 ja nyt mulle on niin kuin kasaantunut tämän tyyppinen arkisto tästä, jos vaikka niin kuin 30 vuotta esimerkiksi jatkaa, niin arkisto kasvaa ja sitten omat niin kuin kyvyt yleensä järjestellä mitään. Ihmettelee, jos ne siinä iässä varsinaisesti kasvaa, että no, meillä on semmoinen työjako ollut, että Antti on jaksanut kuvata ja mä oon jaksanut sitten järjestellä niitä kuvia. Ehkä se on kuitenkin luontevaa sanoa tässä kohtaa. Niin mä voisin vielä sanoa, mutta tämä ei ole ainut, niin kuin, tämä ei ole ainut, mitä tarvitaan, että asiat säilyy. Tarvitaan myös tämä niin kuin sisältöintegriteetti, että mikä asia ei säily, jos ei sille ole niin kuin riittävää kiinnostusta. Niin, mutta toista, kenen kiinnostus se on?
Niin. Onko se järjestäjän kiinnostus, taiteilijan kiinnostus, jonkun tutkijan kiinnostus joskus tulevaisuudessa 20 vuoden kuluttua? Että sitä mä tässä mietin, että miksi nämä kaikki jutut on tullut tallennettua ja niitä edelleen yritetään niin kuin epätoivoisesti pitää niin kuin näillä kovalevyillä, jotka koko ajan hajoo. Niin se on sen takia, että mulla on se mielikuva päässä, että joskus tulevaisuudessa ehkä joku kulttuurihistorian tutkija tai taidehistoria, mutta mä ajattelen tätä niin kuin vähän laajemmin, tätä performance-taidetta, että se on niin kuin jonkinlainen 2000-luvun alun ilmiö, varsinkin Suomessa paikallinen ilmiö, että joku niin kuin kaivaa nuo kuvat sitten ja muodostaa siitä jonkun käsityksen. Että semmoinen utopia mulla on tässä ollut. No, mitä mä käytännössä olen tehnyt näillä Ahosen kuvilla on se, että siis sä lähetät mulle niin kuin jonkun tapahtuman kuvat. Ne on ehkä päivän tarkkuudella niin kuin laiteltu. Ja sitten mä rupean niitä niin kuin jakamaan tällaisiin kansioihin, että niin kuin järjestys, nimi ja jos se, että jos on muitakin kuvaajia, niin mä laitan sitä siihen niin kuin alikansioittaa niin kuin sen mukaan, että kuinka monta on ottanut kuvia. Pistän noita sitten kovalevylle. Mitään metadataa mä en ole niin kuin oikeastaan siis... Mä en oikeastaan ajatellut, että mitä noihin kuviin voi, siis kuvatiedostoihin voi laittaa niin kuin näitä... Ja siis mä itse lisään, silloin kun mä sen ehdin, niin lisään semmoiset tavallaan perusmetadatat, että tapahtuma. No siis se on hyödyllistä, että sä laitat, että niin kuin mikä on se kellonaika, tai siis se tulee ilmeisesti automaattisesti, mutta siis... Kellonaika tulee automaattisesti, mutta... Laitteesta lisäksi mä lisään niin kuvaa sen verran tietoa, kun mä nyt aina ehdin, nämä aina myös kuvien toimittaminen on aina kiireellinen ja hankala prosessi. Että kaikki näissä on kiireellisiä ja hankalisia. Siis se tavallaan myös selittää sen, miksi niin kuin tämä arkistointi on kehittynyt niin hitaasti, että siis ei niin, etteikö me oltaisiin tajuttu näitä asioita joskus jo 2000-luvun alussa ruvettu pohtimaan, että mitä tälle tilanteelle voi tehdä. Kysymys on vaan siitä, että kun toisaalta sitten järjestää niin kuin lisää näitä, niin se lisää sitä arkistoa ja toista se lisää sitä työmäärää, mikä on niin kuin sen tiellä, että järjestää sen arkiston. Eli se on vähän niin kuin hidastanut tätä prosessia, eikä tämä ole toisaalta niin kuin edennyt vielä sitä pidemmäksi kuin, että niin kuin näitä on taiteellisessa yhteydessä esitelty niin kuin nyt viimeksi taidehallissa. Ja sitä ennenkin kyllä tavalla tai toisella eri paikoissa, vähän pienemmässä mittasuhteessa. Mutta siis semmoisen niin kuin tavallaan objektiivisen arkistointijärjestelmän luomiseen ei olla vielä päästy meidän materiaalien suhteen. Ja tehän voitte ymmärtää, miten paljon sitä materiaalia on, kun siis mä en ole koskaan jaksanut laskea, että kuinka monta tapahtumaa tässä on tullut järjestettyä, mutta siis mun mielestä festivaaleja on ollut joku parikymmentä ja sitten semmoisia pienempiä tapahtumia, ehkä 60. Voitte kuvitella, siis siinä on satoja ihmisiä, satoja esityksiä. Ja toisaalta joku niistä esityksistä ei ole ollut esityksiä, vaan ne on ollut provokaatiota, ne on ollut poliittisia tekoja, ne on ollut puheenvuoroa itse niin kuin esityksen ideaa vastaan. Että tavallaan miten tuohon suhtautuu edes niin kuin jotenkin tälleen käytännöllisesti, niin kuin taideteknisesti, niin kuin mä sanoisin. Tai juridisteknisesti tässä on puhuttu tästä teoskynnyksestä. Niin, missä vaiheessa ne niin kuin ylittää sen? Joku iso niin kuin esitys vuonna 2002 esimerkiksi, sä muistat. Joo. Mutta tämä niin kuin perusajatus oli tämä, että teos, joka on suunniteltu tallennettavaksi, niin ylittää teoskynnyksen ja tallenne ei ylitä. Tehdas ry:n ajatus on tämä, että on olemassa, että lähdetään tämmöisestä käytännöllisestä järjestäjän lähtökohdasta, että esitykset ylittää teoskynnyksen ja dokumentit ei.
Mutta että mä itse jotenkin, mä en tiedä, kohta päästään tähän, mä en ole itse lakiasiantuntija, mutta siis näin lähtökohtaisesti, mun mielestä valokuva on hirveä hyvä media. Äsken puhuttiin siitä, että mitkä on sen rajoitukset, mutta sen edut nimenomaan performanssin tallentamisessa on siinä, että se ei yritä toistaa sitä, mitä on tapahtunut, vaan se antaa niin kuin täysin uuden niin kuin tason siihen päälle, joka voi olla se, joka riippuu täysin niin kuin kuvaajan intentiosta, mikä se taso on, että onko se dokumentaarinen, onko se niin kuin taiteellinen, onko se siis, että dokumentaristi saattaa tallentaa jotain aivan muuta kuin mitä niin kuin esiintyjä on esitykseksi suunnitellut. Ja tässä nämä niin kuin, ja tosiaan, koska esitykset myöskään ei aina ole teoksia, vaan ja varsinkaan niin kuin tapahtumat on täynnä niin kuin asioita, jotka tipahtelee jonnekin sinne esitysten väliin ja tämmöisten niin kuin genrejen väliin. Että niin, mä niin näitä on hyvin vaikeaa, että tavallaan tämmöinen performance-tietokantakin, siinäkin on se ongelma, että mitä määritelmiä näille keksitään, koska siis mun mielestä taideteoreettinen niin kuin ajattelu on vielä kehittynyt siihen vaiheeseen, missä me pystyttäisiin jotenkin tyypittelemään tiettyjä juttuja, mitä niin kuin on tapahtunut viimeisen 14 vuoden aikana, mitä mä oon havainnoinut, että siis mulla olisi kyllä paljon ideoita siihen, että miten me kehitettäisiin tuommoista systeemiä eteenpäin, että me saataisiin sellaista niin kuin, semmoista jonkinlaista niin kuin Wikipediaa aikaiseksi, jossa niin kuin me voitaisiin aina klikata niin kuin tiettyjen asioiden perusteella niin kuin jotain niin kuin samantyyppisiä että se tavallaan oli se idea, niin kuin mulla ja Anja Närällä silloin erinäisiä vuosia sitten, mutta me ei vaan saatu siihen oikein mitään niin kuin resursseja silloin, joten sitten toteutui tämän performanssipankin kautta. Mutta koko ajan on ollut se idea, että niin kuin, kun tämmöistä aineistoa kertyy niin mahdottomasti, niin sille täytyy kyllä jotain niin kuin järkevää tehdä. Että se jää lojumaan, että se jotenkin pääsisi tutkijoiden niin kuin käyttöön. Enkä mä tiedä minkä tutkijoiden, siis taiteen tutkijoiden vai historian tutkijoiden. Joka tapauksessa jotenkin akateemisten ihmisten, jotka niin kuin pystyisi jostain valokuvasta näkemään jotain, mikä niiden koulutuksen perusteella on niin kuin ymmärrettävissä. Ei mulla välttämättä ole tuosta niin kuin ymmärrystä siis siihen, mitä mä oon järjestänyt itse. Siis useat näistä asioista on ollut semmoisia, että ne on mulle täysin käsittämättömiä edelleenkin. Että miksi ne tapahtuu, että mikä oli se motiivi, mihin se liittyy taiteellisesti, kulttuurisesti. Mutta ne on tallennettu kaikki. Kaikki on edelleen tallella. Mutta kuinka kauan? Esimerkiksi niin kuin, jos puhutaan käytännön puolesta, niin meidän videot, ne on kaikki edelleen olemassa, mutta tiedä oikein minkälaisissa olosuhteissa, että siis suoraan sanottuna mä joitakin vuosia sitten tulin siihen tulokseen, että niiden digitoiminen on jotenkin yksinkertaisesti mahdoton tehtävä. Niitä on niin paljon ja ne on ehkä jo niin huonossa kunnossakin, plus että nämä välineet on muuttuneet ja kun itsellä on resursseja, en mä tiedä, siis oikeasti tämän videoarkiston niin kuin vartija on tuo Pekka Luhta, että Pekka Luhta kaipaisi puheenvuoroa ilmeisesti. Kun tässä on tämmöinen dialogi muutenkin, mä sanoisin, että tämä videomateriaali on noin ehkä 2 kertaa suurempi, mikä on Tehdas ry:n. Tai se, mikä sä ilmoitit. Ja nämä olosuhteet, missä niitä nyt säilytetään, ei ole todellakaan mikään huippuhienot
Kyllähän nämä kasetitkin säilyisi paremmin, jos olisi joku järkevä ilmastointi tai kosteus tai lämpö oikein säädetty ja niin poispäin. Kaikki voitaisiin optimoida. Nyt näitä optimoinnit on todella kateissa aina tällaisessa tilanteessa, kun joku järjestäjätaho pyrkii tekemään jotain arkistointia. Tai ainakin se vaatii kovasti töitä. Nyt mä esimerkiksi mä sanoisin, että se kaikkein ratkaisevin kysymys on kyllä tämä raha. Että nyt tämä, miten rahaa ohjataan, niin se ei tällä hetkellä suosi ollenkaan tapahtumajärjestäjiä. Ja se on mun mielestä kaiken A ja O, että siinä vaiheessa tai tilanteessa, kun tällaiset valtion tukea nauttivat taiteilijajärjestöt, niin kuin muu ry, ei ole vielä ryhtynyt tavallaan tällaiseen suurimittaiseen prosessointiin, niin silloin asiantuntijuutta edustaa nämä tapahtumajärjestäjät siinä taiteilijoiden lähimpänä tämmöisenä epävirallisena katto-organisaationa. Silloin tavallaan olisi erittäin järkevää valtiolta tukea tätä tapahtumajärjestäjien ponnisteluja näiden arkistointiasioiden kuntoon saattamiseksi. Ja nyt valitettavasti juuri se on se asia, että ainakin Lapan osalta nämä on, voisi kuitenkin sanoa, alkemia tasolla, mutta toisaalta kuitenkin, kuten Lauri sanoi, niin kaikki on tallella toistaiseksi. Siis mä oon vuosia tehnyt sitä, että aina kun mä oon ehtinyt muilta jutulta, että siis mä oon järjestänyt noita, mutta siis mä oon aina myös miettinyt sitä, että minkä takia ei mitään tukea anneta sille, että joku tekee sitä, että käy kaikki noi sadat esitykset läpi ja nämä kymmenet tapahtumat ja ottaa kaikki jutut selville, että kuka niissä esiintyy ja järjestää ne sen mukaan, että tavallaan se asiantuntevuus on tosiaan tapahtuman järjestäjillä kaikkein suurin. Siis tuommoiset tutkijat, siis nyt ongelma on se, että siis nämä tapahtumat ja tutkijat ei kohtaa toisiaan. Että tutkijat keskittyy johonkin yhteen taiteilijan, jonka ne valitsee tutkimuskohteekseen. Ja ne semmoiselta pyytää sitä jotain materiaalia, mutta ne ei tule mihinkään yllätyksellisiin paikkoihin ikinä. Ne ei tule tutkimaan sillä lailla oikeasti, mitä tutkiminen mun mielestä tarkoittaa, mitä itse asiassa järjestäjänäkin tekee. Siis tavallaan se, että järjestää muille ihmisille tilaisuuksia niiden asioiden ilmaisemiseen, niin se on myös tutkimusta itselle. Ja tällä hetkellä mun mielestä toi ei oikein toimi. Mutta oliko meillä vielä jotain tästä ihan teknisestä? Ehkä me alkaa näyttää toi kello menevä. Sitten se oli tarkoitus tässä puolen tunnin aikarajassa pysyä, niin ehkä pitäisi päästää sitten seuraavat. Niin. Mutta siis mä sanon vielä sen, että kun on järjestänyt tapahtumia tällä lailla ilman organisaatiota ja siis vapaamuotoisesti, vähän sen kaoottisesti ja kaikenlaisia juttuja on tapahtunut, mitkä ei oikein organisoidu itsestään, että onko ne taidetta vai jotain muuta. Että kun ne ylittää nämä kaikki siis tuommoiset rajat, mitä voidaan panna johonkin tietokantaan, että siis niillä on olemassa tietysti erilaisia termejä, mutta sen materiaalin tutkiminen on äärimmäisen kiehtovaa ja mä oon tavallaan elänyt monia juttuja uudestaan sen kautta, että mä oon katsonut noita arkistoja. Koska kun on järjestäjä, ei koskaan näe niitä asioita, mitä järjestää. Näkee vaan sen, että katsoo sitä jonkun kuvauksen läpi. Tai miettiä, että missä se kuvaaja on, että onko se jossain oikeassa nurkassa vai onko se väärällä puolella. Tämä arkistoinnin mun mielestä merkitys
on siinä, että tuo totuus tästä tietystä kulttuurihistoriasta täytyy tallentaa. Sillä on arvoa tutkijoille ja tietysti meille itsellemme, mutta joo, eteenpäin. Kiitoksia. Ja mä nyt sillä välin kun